Mennään pelaa Fight Yourselfia. Katsotaan, minkälainen peli tää on. Pystytäänkö me mitenkään kauan paskomatta housuun pelaamaan tätä? Mennään New Game. Koska emmehän tätä ole kertaakaan pelanneet, niin mehän otamme New Game. Miten tää peli nyt niinku alkaa? Afturn on the... Okei, tää niinku alkaa heti tapahtuu. Joo, moro! What the fuck? Mikä vittu täällä karjuu? Mikä vittu tuolla on? Mist... Älä laita tämmöstä. Älä vittu laita. Minkä takia me ostettiin tää peli? Hyissa! Ei vittu, ei! Älä laita vittu heti tämmöstä! Ei saatana! Ei vittu! Et heti laita vittu, 2 sekuntia kerännyt pelata, niin... Mä sanoin, että tämä peli on hyvä, no on selvästi. Monsters Among Us. Among... Laitaanko nyt Among Us siellä? Hyi vittu. Mikä sä oot? Täälläkin on lastenratta. Mitä vittua mun täytyy tehdä? Eikä ne toiset rattaat on hävinnyt! En mä vittu uskalla zoomaa enää. En mä uskalla vittu zoomaa enää yhtään mihinkään. Joo, menikö se just katolle? Ei vittu! Ei vittu, päästäkää mut pois nyt! Mitäs? I didn't feel safe even in my own room. When it get dark, mom acts weird. Hyi vittu, älkää oi. Minkä toki te laitoitte mut pelaamaan tätä peliä? Mitä täällä tapahtuu? My mother punished me and locked me in the room. After you left, Dad, she started threatening me badly. Eikä, älä laita. Mitä täällä oikeesti tapahtuu? Wow! Se lappukin hävis. Mitä vittua? Mitä? No hyllylläkin oli vittu aivan varmasti kirjo. Toi laatikko. Mitä täällä tapahtuu? Päästäkää mut pois täältä! Kato sängyn alle. Ei sinne... Miksi valot lähti? Hei! Ani niin, vaan. Mitä helvet? Älkää oikeesti, mitä vittua? Tuleeko tosta? Ja nyt ihmiset pidetään tiukasti kädestä. Ii helvet. Mitä täällä nyt oikeesti tapahtuu? Threats sun likes up the path of the white knight. Okei. Okay. Ne nuket on...
What the fuck? Pitäis risti mukaan, jos siitä on vaikka jotain apua. Hetkonen, tässä oli äsken... Ei vittu! Älä vaita, mä en... Haloo? Auttakaa! Mikä sä oot? Ei vittu! Don't be afraid of the dark. Yep. Ei pelotakaan yhtä. Avain löytyi maasta, hä? Ei ku, pidetäs toi ovi nyt ihan vaan auki. Mikä vitun lapsi täällä nyt nauraa? Löytyy maasta avain. Hmm. Need to find the right key. A few moments later. Mä oon joko ihan vitun sokee tai sit se oi... It was at this moment that he knew. He fucked up. Mä, mitä? Oliks toi niinku väärä avaimen? Niinku mä löysin väärä avaimen ja mua sattui sen takia. Tossakin on avaimen. Hyi vittu, miksi sulla on kynttilä tossa? Nyt mä taisin löytää oikeet avaimen. Eikä, ei, kuka vittu sä oot? Mä voin Miten mä menen? Miten mä menen? Mitä vittua? Älä ala! Mä en oo kattomassa taakse. Who the hell are you? Mä en vittu jaksaa. Kuoliks mä? Eli mä en laita tänne mitään valoja päälle. Niinpä tietenkin. Mä en pelaa ne kauhupeli. Tää helvettiä. Mihin se pyörä hävis? Mikä vittu tää peli on? Älkää oikeesti. Ihan vittuun häirin. Pyörä. Vittu, en mä pääse tätä mihin. Vai että pelottaako? No, ei legit. No, vitulla.
I see monsters in my room. My mother didn't believe me and locked me in the basement. Ihan legit kiva äiti. Äiti, päästä mut ulos! Tässä on nyt joku juttu, mitä minä en keksi. Voisitko Ida auttaa? Kun tää pyörässä on nyt joku homma, koska... minkä takia se pyörä... Minkä takia se pyörä... Nyt tapahtuu jotain. Tyyppi. Mikä tää on? Tää on joku luukku. Ei sinnekään oo mitään. Onks tää lattialla sit jotain? Legit, onks tossa ovi? Mut täällä pyörällä on pakko olla joku merkitys, koska... Ei se muuten hävii tosta keskellä mennessä. Hetkone! Lattialla. Nää vai? Mitä näistä? Ei näillä voi tehdä mitään. Mut miksi? Kun mä menen tähän, tossa on hylly. Mut mä en pääse tästä kuitenkaan tänne alle esimerkiksi. Vaan kun mä menen tähän, niin mä pääsen. My brain isn't braining. Ei munkaan braini kyllä nyt toimi. Mikä vittu tässä on tää juttu? Ei mihinkään tuu sitä kädenkuvaa, et vois tehdä jotain. Ja tossa on silityslauta. Hetkone! Kun mä menen tohon rappuste alle. Ja sieltä sit tulin tähän. Nyt toi hävisi toi pyörä. Nyt tässä on tää. Hei. Big brain moment. Hyi vittu! Miten... Nyt jos mä nyt laitan valot päälle. Nyt ylös vai? Ovi on lukos. Mut oliks tähän tullut? Tähän on ahaa! Jahas. Ei vittu. No niin. Joo moro, mä en jaksa tätä peliä yhtä. Mikä vittu tää? Joo, en halua tietää mitä sisällä on. Moro suki suki. Tähän tarvitaan kaksi avainta. Onks näin nukeilla taas käsissä jotain avainta? What the fuck is that? For as long as I can remember, my mother has always been acting strangely. Mikä vittu sä oot? Ja pallo tippu, älä laita. Juupa juupa. Toi huone on muuttunut! Vittu, tää peli on sairas! Risti on nyt tuolla. Jaha, mama tuli. Miss vittu, mä... Tuo ovi on kiinni. A woman in the blue dress whispered to him, "Be strong, my white knight, for there is struggle ahead of you, for the green..." What the fuck is happening?
Ei vittu! Mä ollaan taas täällä vitun junassa. Mä en jaksa enää! Bruh! Tää pippa. Mä luulin, että laitoitte vittu jonkun torvi äänet. Ei vittu! Ei, älä laita! Pelle Hermanni made me do it. Voitko olla vittu hiljaa vitun nukke? Mä en jaksa, päästäkää mun vittu pois täältä. Tuo junaankin menee tuolla, mitä se vittu tarvii kun löytää jotain paskaa tältä taas. Ei. Ei. Mä en voi liikkuu, mikä vitun pe... Me. Missäs vitu? Tää arkku on täällä. Like, need to find something up. Mä en pääse tästä karusellista pois vai? Aha. Oho. Nyt pääsenkö? Pääsen. Tuleeks toi pelle tappaa mut? Missä se pelle on? Ei vittu. Mä en voi mennä ton. Mun pitäis nyt löytää. En mennä sitä millään veitsellä saa. Tähän siitä nyt tapahtuu. Voiko näissä kärryissä olla jotain? Joo, hapsi. Ei näissä kyllä oo mitään. Legit katottu jo nää kaikki. No hei! Tuntee ihan uutta... Hei! Mee pelle pois. Missä on jotain? Saatana. Rip. Isosti rip. Mene pois! Luistelemasta. Sitten mä nyt löydän jotain, millä mä saan sen arkkaa. There is a missing fuse. Hyvin vittu, se pelle tulee nyt tänne. Mä en jaksa, se tulee tänne ja se seisoo nyt tossa. Mitä mä teen? Voinko mä puukottaa se? Mä sain se puuko. En vissi. Mä en jaksa tätä peliä. Semmonen, kenen mieli ei kestä tätä, niin ei kannata kyllä pelata tätä. Mä en jaksa. Oi vittu kaksonen. Mä en jaksa, toi pelle tulee tänne. Mehän legit kierrettiin äsken tää koko vitun
sirkus ja emme löydetty mitään muuta kuin toi veitsi. Mitä me ei käyty vielä kattoo, mistä vois löytyä toi, millä me saadaan toi arkku auki. Mä vittu sanoo, että se on oikeesti joku vittun avain jossain pingi. Se tulee tän rip. Mitä etti Fuse, joo, mistä mä löydän Fuse? Who left the bolt cutter on the swing? Missä? Missä on bolt cutter? Mä en pääse liikkuu tästä. Etin sen tässä olla vielä huomioon. Voiko se nyt tulla muka tänne? Ei vittu kaksonen! Pitäis löytää Fuse nyt jostain ja se bolt cutter. Mikä on bolt cutter? Mikä vittu se oli? Ahaa! Hei! I figured it out. Vittu jos toi pelle pystyy tulla tänne. Pelle, vee pois. Brah. Vittu mä tipuin! Ai saatana, lopettakaa nyt oikeesti, vittu. Nyt se pelle on tossa. En mä pääse tosta... Mitä vittua mä nyt teen? Tiit, tää musiikkikin on kiva. Tiit, mitäs vittua nyt teet? Mene pelle pois. Voinko mä vaan juosta? En vitus! Juokse! Joo, pelle! Hei, siinä se bolt cutter on. Hihihihi, pelle! Mä pääs lähden nyt vittuun! Hei, saatana! Jalu... Dark secret. Mustn't distract my mother. Joo, ei mennä häiritse äitiä. Ei, me ollaan taas tässä omassa huoneessa. Älä laita. Ja. Yhtään. Missä oli äsken käden kuva? Menemme siis... Hunting the... Joo, need to make a trap for monster in here. Aha. No, ruoa on tuossa. Joo, moro! Ei vittu, älä... I think I saw Bell in my mother. Joo, kato kun meen sinne, kun se istui siellä sängyn reunalla. Kato kun meen, vittu. En jaksa. Mitä vittua sä teet siellä, äiti? Mikä kello täällä on? Tämä. Kato perin. Ei,
Tässä jotain. Hyi vittu! Vittu te kidutatte mua. Tää peli on sairas. Taas arkkukin. Ei sieltä nyt kukaan kurkista. I need to go back to my room and bed. Okei, okay, joo. Ah! No sentään sä et tehny. Nyt täällä on taas ihan pimeä. Mitä vittua tapahtuu? After 3 hours. No niin, tää kuulostaa taas ihan vitun hyvältä. Joo, et oo. Rip manageri. Vittu, please. Mitä tässä tapahtuu nyt? En mä jaksa tätä peliä. Voiko tää peli loppuu vittu joskus? Ei. Mennään takaisin vaan nukkumaan. Mennään vittu nukkumaan. Mä haluun pois. Tää vittua nyt. Voiko tää hengitys loppuu? Mistä toi kuuluu? Vittu miten ahistavaa tää hengitys on. Aha, äiti jäi. Yssaatana. Hyy vittu, se oli se... Ah. Aatana, mä en jaksa. Mitä tapahtuu? Me ollaan takaisin täällä kellarissa. Sun pitää mennä, voi vittu. Aha. I hit the body here. I need to board up the pass to this passage. Huh? What the fuck? Ah. Oho. Madness ends. Onks tää peli vihdoin loppumassa? Whatever you do. Don't look behind, run! Hyy vittu, joo, juoksen! Mä ju... Death is your only escape. Die. What the fuck? En mä halu kuolla, bro! Mihin mä pääsen? Vittu, päästäkää nyt pois. Feel free to scream. Hyi saatana! Oh! Päästäkää nyt vittu pois. Halo? What the fuck I have to do? Bro. Ei saatana nukeet ootte sinne edes. Mä haluun pois täältä! Mitä helvetti? Mä oon näin pienessä tilassa, mä en voi tehdä mitään. Legit, mitä vittua? Aha. Please God, help me. What the fuck is happening?
I wanna end this game. No. Peace. What the fuck? Jossa käden ku... Tää vittuu. The people are the real parents. I couldn't but to get it together then because I would... Ei vittu. Symbols mean something. One, two. Okay. Niitä pitää koskettaa järjestyksessä. Ensin toi aurinko. Häh? Sitten risti. Toi. Sitten taas risti. Kolmio. Ei se ollut oikein. You are not awake. No en selvästi vittu oo hereillä. Ota vittu kuvan tästä, niin mä tiedän mitä mun ei tarvi koko ajan. Who the fuck are you? Saatana! From the early age, my life was a nightmare. After my mother disappeared, I lived in the open. I didn't tell anyone what really happened. Do you still have nightmares? Yes! Fucking yes, after that! At the shelter, my nightmares stopped. I couldn't stop thinking that I had killed my mother. I have lived with this pain, this guilt all my life. Now I find out that I was runaway psychos who killed my real parents when I was really young and took over our life. How did you know that? Today, after all these years, I went astral again. I saw everything that happened to me at that time. Is that where you met her? And what happened next? I don't know. I conquered her and overcame my fears. And I realized that when I was a child, I saved myself. Oh, Lord. What the fuck? Ei bro, älä laita! Ei vittu, meidän tohtori onkin se vitun piru. Hyi vittu. Joo, shout out Emika Games, oli kyllä ihan hullu peli taas. Ei saatana. Huhhuh. Sydän melkein pysähty pelates tätä.
Siis oli kyllä hullun hyvä. Oli kyllä hullun hyvä. Pakko myöntää, että oli kyllä hullun hyvä.